Syksyn 2023 alihankintamessuilla Wincamiin esiteltiin uusi ominaisuus, oskilloiva kierteetys, ja se sai aika innokkaan vastaanoton, ja keskusteluissa tuli aika paljon uusiakin ideoita asiakkailta, että voisi tuota samaa menetelmää kokeilla normaaliin rouhintaan, että se voisi helpottaa värinäongelmia ja lastun katkeamista ynnä muuta vallankin tuollaisissa pitkissä hoikissa akseleissa. Ja tässä näytän nyt lyhyesti vaan, että minkälainen se voisi olla. Se luultavasti on tulossa seuraavaan Wincami 3.8 versioon. Ja tehdään tämmöiseen pitkään akseliin poterorouhinta tähän keskelle ja katsotaan vähän sen valossa, että mitä se voisi olla. Eli otetaan täältä poterorouhinta. Näytetään tuolta ensimmäinen ja viimeinen elementti. Ja tässä meillä on rouhintalomake, joka nyt on muuten samanlainen, mutta sinne on tullut uusi valinta, tuo oskilloiva liike. Eli jos tuohon laitetaan ruksi, niin me pystytään sen jälkeen määrittelemään täällä lisäikkunassa, että mikä on tuo oskillointijakson pituus, eli niin kuin aallon pituus tavallaan tuossa aaltoilevassa rouhintaliikkeessä, ja mikä on sitten pystysuuntainen nostoliike, että sehän voi olla hyvinkin pieni, jos halutaan vaan semmoista pientä vaihtelua esimerkiksi kierroslukuun, että jos meillä on vakio lastuamisnopeus käytössä, niin tietysti kun halkaisija muuttuu, niin myöskin kierrosluku muuttuu, jolloin varmaan värinöitä saadaan pois. Mutta tietysti sitten jos halutaan, että lastuakin katkotaan, niin sitten tämä voi olla vähän suurempi tämä arvo. Mä nyt laitan siihen vaikka millin, niin se näkyy tuossa liikkeessä, että mitä siinä oikeasti tapahtuu. Ja tietysti meillä pitää olla täältä valittuna, että ei käytetä työkiertoa, koska mikä sorvin rouhintatyökierto ei tällaista työstöä tue. Eli nyt ihan noilla arvoilla, no tietysti se, että jos me tehdään tämmöistä aaltoilevaa rouhintaliikettä, niin olisi hyvä ehkä se viimeinen lastu ajaa sitten kuitenkin pinnan mukaan, niin laitan tuonne pienen työvaran ja sanotaan, että viimeistellään heti rouhinnan jälkeen tuolla samalla työkalulla, niin saadaan myöskin tuo muoto sitten ihan valmiiksi, ettei se jää sellaiseksi aaltomaiseksi. Eli tuohon tapaan se sitten niin kuin etenee. Ja mä annoin sen oskillointijakson pituudeksi 50 milliä, eli se nyt on tuo pätkä tuossa, mutta joka toisessa lastussa se on sitten vain puolet siitä, johtuen siitä, että jos me tehtäisiin ihan samanlainen jaksotus jokaiseen lastuun, niin silloin itse asiassa tuo lastuamissyvyys pysyisikin vakiona eikä vaihtelisi. Niin tästä tapahtuu tällainen vuorottelu, jolla me saadaan tosiaankin sitä muutosta aikaiseksi ja varmaan värinät vähenee ja niin poispäin. Katsotaan vielä tuossa visualisointiikkunassa, että miltä tämä sitten niin kuin oikeasti näyttäisi tämä rouhinta. Mennään sitä nyt vaikka ihan askeltaan noin niin kuin, no siinä oli ensin tuo päädyn normaali rouhinta, mutta sitten lähdetään tuolla toisella työkalulla. Eli tässä nyt näkyy se sitten, että kun me tuolla vähän korostetusti milliliikkeellä tehdään aaltoilevaa liikettä, niin tämän näköistään se työstö on. Sitten seuraava lastu on tietysti vähän erinäköinen, kun siinä aihio olikin eri muotoinen, eli se onkin ton näköinen. Ja sitten taas tulee samanlainen kuin oli se ensimmäinen, että se niin kuin vuorottelee noin, kunnes päästään sinne pohjalle. Sitten kohta varmaan otetaan vielä se viimeinen lastu sieltä muotoa seuraten, mutta hetki menee vielä ennen kuin päästään sinne asti. No nyt lähdettiin ajamaan sitä muotoa, eli nyt tulee sitten valmis pinta. No.
Että tähän tapaan se on niin kuin ajatus, että se tulisi toteutumaan seuraavassa versiossa. Ja kaikenlaiset ideat ja parannusehdotukset on tietysti ihan tervetulleita.